Avaan luodun testilomakkeen lukutilaan. Vasemmassa yläkulmassa tiedostovalikosta voit tutkia aiempia versioita, jotka olet tallentanut tästä tiedostosta. Kääntää tiedoston tavallisesta Wordistä Word Web-appille sopivaksi. Muokkaamaan pääset tästä joko tavallisella Wordillä tai pilven Word Web App-välineillä. Tallennan nimellä. Voit ladata tämän tiedoston tietokoneeseen joko kotona tai koulun verkkoon. Tulosta painikkeesta voit tulostaa tiedoston ja jaa painikkeella voit jakaa tämän muille käyttäjille katsottavaksi tai muokattavaksi. Jaa painikkeella voi myöskin upottaa tiedoston blogiin tai verkkosivulle. Täältä löytyy myös tietoja erilaisista Microsoftin välineistä sekä ohjeita.